Terve, mä oon Jesse Vähäkoukkula ja mä kerron nyt mun diplomityöstä asuinkerrostalon maalämpöpumppujen käyttökustannusten optimointi pörssisähkön hintaohjauksella. Pitkä otsikko, mutta lyhyesti puhutaan lämpöpumpuista ja pörssisähköohjauksesta. Työ on tehty Aalto-yliopistossa sähkötekniikan korkeakoulussa ja työtä valvo Matti Lehtonen. Työ on tehty Tom Allen Senera Oylle, joka on mun työnantaja, ja siellä ohjaajana toimi Mika Manner. Työn taustasta sen verran, että itseä kiinnostaa sähköverkot ja niiden kuorman hallinta ja yleensäkin tämä, että miten meidän infra toimii tuossa sähköverkon puolella. Ja tällä hetkellähän tilanne on se, että noin 90 tai 90% kaikesta asuinkerrostalojen lämmitysenergiasta tuotetaan kaukolämmöllä, mutta tilanne todennäköisesti muuttuu tässä lähitulevaisuuden aikana, sillä lämpöpumpuilla tuotettu energian määrä on moninkertaistunut tässä 10-20 vuoden aikana. Ja tosiaan sehän erityisesti kiinnostaa, että kun pörssisähköohjausta nyt ei ihan hirveästi harrasteta näissä taloyhtiöissä, niin olisi kiinnostavaa tehdä siitä tutkimusta, että millaisia säästöjä voidaan pörssisähköohjauksella saada ja onko siinä jotain muuta, mitä kannattaisi huomioida. Ja tavallaan tässä nyt myös työnantajan intressi on se, että voidaan tarjota tällaista palvelua sitten asiakkaalle, että he voivat tehdä valistuneita päätöksiä siitä, että kannattaako juuri heidän ottaa pörssisähköohjaus vai ei. Hyvä. Lähdettiin tätä tutkimusta sitten lähestymään silleen, että huomattiin, että nyt Suomessa ei ole aivan älyttömästi sellaisia kohteita, missä on ollut maalämpöjärjestelmä jonkin aikaa, joka olisi sitten kesken elinkaaren muutettu pörssisähköohjatuksi. Eli ei ole semmoista selkeää before-after-skenaarioa, mitä oltaisiin voitu tutkia. Joten me lähdettiin lähestyä tätä sitten simulaatiopohjaisesti. Tehtiin silleen, että otettiin todellisia kohteita, missä on maalämpöjärjestelmä ilman pörssisähköohjausta. Mallinnettiin se järjestelmä ja sitten simuloitiin se tietyltä aikaväliltä, että mietittäisiin, että miten se sitten olisi pörssisähköohjauksella kuluttanut sähköä ja mitkä olisi ollut nuo käyttökustannukset. Sen jälkeen vielä simuloitiin pörssisähköohjauksen lisäksi useampi 100 järjestelmää per kohde sillä tavalla, että saadaan vähän tietoa siitä, että miten erilaiset ominaisuukset vaikuttaa sitten siihen käyttökustannuksiin. Muun muassa tehonpeittoa tarkasteltiin, käyntisyklien keskipituutta ja inverteriohjattuja kompressoreita versus on-off-ohjatut kompressorit. Tehonpeitto meinaa sitä, että lämpöpumpun kompressorilla tuotetaan, tai sillä on jonkinnäköinen lämmöntuottokapasiteetti, jos se on alle rakennuksen huippulämmitystehon tarpeen aivan kylmimpänä päivänä, niin silloin se on osatehoinen, mutta jos lämpöpumpulla on enemmän kapasiteettia tuottaa lämpöä, mitä se rakennus koskaan tarvii, hetkellistä tehoa, niin silloin järjestelmä on täysitehoinen. Ja inverteriohjattu kompressori on sellainen, että sitä voidaan säätää portaattomasti 0 ja 100 välillä tai jonkin muun raja-arvon välillä. Ja sitten on-off-ohjatut kompressorit meidän tarkoittaa sitä, että ne on joko päällä tai pois. Eli näissäkin on pieniä eroja ohjaustavassa. Ja lämmitysjärjestelmän osasta sen verran, että jokaisessa rakennuksessa on jonkinnäköinen lämmitysjärjestelmä ainakin toivottavasti, ja se voidaan jakaa sitten lämmöntuottojärjestelmään ja lämmön loppukäyttöön. Lämmön loppukäyttö meinaa nyt pattereita tai sitten lattialämmitystä. Lämmöntuottojärjestelmässä on lämpöpumppujärjestelmä ja sitten on lisälämmön lähde. Lisälämmön lähde tyypillisesti on sähkökattila, mutta voi olla kaukolämpö, voi olla öljykattila, kaasukattila, jne. Mutta tässä tapauksessa käytetään sähkökattilaa. Lämpöpumppujärjestelmässä on sitten lämmönlähde, se on maalämpökaivot, voi myös olla poistoilman lämmön talteenotto tai ilmavesilämpö, mutta tässä tapauksessa käytetään nyt sitten maalämpökaivoja. Sitten on lämpöpumppu, mennään siihen seuraavassa diassa, ja sitten on lämpövarasto, mihin lämpöpumppu tuottaa energiaa, niin siellä on yleensä lämpövarastossa vesivaraajat käyttövedelle ja sitten tälle patteriverkostolle. Lämpöpumpun toimintahan perustuu höyrystinlauhdutin piiriin, mikä käytännössä meinaa sitä, että keruupiiristä eli kaivoista tuodaan sitä keruunestettä höyrystimelle, höyrystimessä on lämmönvaihdin ja siitä se sitten siirtyy se lämpö tuohon lämpöpumpun kylmäaineeseen, joka sitten höyrystyy ja se höyrystynyt kylmäaine menee kompressoriin, jossa se sitten tiivistetään korkeaseen paineeseen, jolloin sen lämpötila nousee. Kompressorista kylmäaine jatkaa lauhduttimelle, missä on myös
myös höyrystimen kaltainen lämmönsiirrin pinta, josta sitten kylmäaine luovuttaa lämpöenergiansa tuonne lämmitysjärjestelmään, jossa sitten menee sinne vesivaraajiin. Lauhduttimelta kylmäaine sitten siirtyy paisutaventtiiliin, ja paisutaventtiilistä se jatkaa nestemäisessä muodossa höyrystimeen. Hyvin pitkälti näin. Pörssisähköstä vielä sen verran, se on todennäköisesti kaikille kovin tuttukin asia, ei tarvitse sitä käydä sen kummemmin. Pörssisähköohjauksessa sitten on pari vaihtoehtoa, miten sitä voidaan lähestyä, riippuen millainen kapasiteetti on sillä pörssisähköohjauksella joustaa. Eksplisiittinen pörssisähköohjaus meinaa sitä, että palveluntarjoaja maksaa sulle jotain siitä, että sulla on iso kapasiteetti joustaa siinä, että sä voit nopealla aikataululla antaa sähköverkolle joko kapasiteettia tai kuormittaa sähköverkkoa enemmän tai keventää kuormitusta välittömästi ja saat siitä sitten jonkin palkkion. Mutta taloyhtiöiden tapauksessa niin tyypillisesti se on implisiittinen ohjaus, eli siinä ei saada mitään palkkioa siitä ohjauksesta, vaan hyöty tulee sitten siinä, että voidaan käyttää niitä halpoja pörssisähkön tunteja. Ohjaustekniikoista vielä sen verran, että pörssisähköohjauksessa voidaan käyttää sääntöpohjaista ohjausta, eli se yksinkertaisimmillaan voi olla se, että jos hinta on alle tämän, niin sitten laitteet käynnistyy. Ja tämä on aika yleinen, oikeastaan yleisin, miten näitä laitteita ohjataan, koska se on aika yksinkertainen ja helppo soveltaa eri kohteisiin. Sitten on optimointiin perustuva ohjaus, niin siinä se on vähän monimutkaisempi. Siinä tarkastellaan sitten erilaisia arvoja. Voidaan simuloida ja optimoida sitä, että saadaan kaikista halvin järjestelmä käyttämällä esimerkiksi jotain tiettyä tekniikkaa siinä tai tiettyjä aikoja tai vastaavaa. Se on vähän monimutkaisempi, ei mennä siihen sen syvällisemmin. Sitten on hybridijärjestelmiä, missä vaikka kaukolämpö pyörii rinnalla tai öljyjärjestelmä ja valitaan niistä aina se halvin sillä hetkellä oleva lämmönlähde. Ja tämähän voi olla joku yhdistelmä näistä mainituista, ettei tarvitse valita yhtä. Mutta tässä tapauksessa, tämän tutkimuksen tapauksessa käytetään tätä sääntöpohjaista. Simulaatio tuotettiin Excelillä, tehtiin se simulointi Excelillä ja VBA-ohjelmointikielellä. Syynä on se, että se on helppo sitten implementoida yritysympäristöön, kun käytännössä jokainen Office-ohjelmisto sisältää jo nuo edellä mainitut softat. Ja simulaatio käytännössä toimi sitten silleen, että jokainen vuorokausi jaettiin 12 edulliseen ja 12 kalliiseen tuntiin. Vedettiin se halki ja sitten sen mukaan, että onko halpa vai kallis tunti, niin jatkettiin sitä simulointia. Tuossa oikealla yläkulmassa näkyy nyt yhden kohteen patteriverkoston menoveden säätökäyrä. Ja muun muassa nollan vaakatasossa on ulkolämpötila 0 asteessa. Voidaan mennä tonne pystyakselille, niin se on 40 astetta, eli patteriverkostoon menee 40 astetta, kun ulkolämpötila on 0. Sitten oikeassa alakulmassa näkyy tämä meidän pörssisähköohjauksen kompensointikäyrä, niin käytännössä se nyt meinaa sitä, että kun ulkolämpötila on 0, jos on halpa tunti, niin silloin me nostetaan lämmitysverkoston säätökäyrää 12 astetta. Eli kun se on nyt sen 40 astetta normaalisti, niin se onkin 52 astetta halvoilla tunneilla. Jos onkin kallis tunti, niin sitten sitä lasketaan se 12 astetta, eli se ei olekaan 40 astetta, vaan se on sitten 38 astetta. Näin suurin piirtein. Käyttövettä ei sitten pörssisähköohjattu. Hyvä. Simulaation tuloksena niin simuloitiin tosiaan 3 eri kohdetta, kerrostalo-osakeyhtiöitä, mitkä on betonirakenteisia, ja suurin piirtein kokonaislämmitysenergia niissä on ollut 600-800 megawattituntia. Tehtiin silleen, että tosiaan mitattiin arvot niistä kohteista, simuloitiin se kohde siten, että meillä on kalibroituna meidän simulaatio, vastaa sitä lähtötietoja, mitattuja arvoja. Sitten simuloitiin 1 vuoden ajalta pörssisähköohjaus siihen järjestelmään ja huomattiin, että säästöä suurin piirtein lämmityskustannuksissa saatiin 1/4. Eli 25% saatiin säästöä sillä, että pörssisähköohjattiin näitä järjestelmiä. Sähkön kulutushan näissä nousi 5-6, reilu 6% per kohde. Eli kulutettiin vähän enemmän sähköä, mutta saatiin säästöä. Ja huomattiin myös sekin, että jos näitä järjestelmiä ajetaan pelkällä pörssisähkösopimuksella ilman minkäännäköistä hintaohjausta, niin siltikin oltaisiin saatu jo 15% säästöä.
Sitten simuloitiin niitä vaihtoehtoisia järjestelmiä, niitä tuli reilu 500 per kohde, niin saatiin vähän dataa siitä, että minkälaiset järjestelmät nyt sitten on hyviä. Huomattiin se, että näiden inverteriohjattujen ja on-off-ohjattujen kompressorien erolla nyt ei sinänsä ollut oikeastaan merkitystä. Ainoastaan, että inverteriohjatut kompressorit, niin niissä käyntisyklien keskipituudet oli vähän pidemmät, ja lämpöpumppuvalmistajat on sitä mieltä, että se ainakin pidentää sitten niitä elinikää niissä lämpöpumpuissa. Sitten huomattiin semmoinen, että suurempi tehonpeitto noin yleisesti tarkoittaa pienempiä lämmityskustannuksia. Sinänsä ei ollut yllättävä löytö, mutta tämä tavallaan parannukset niissä lämmityskustannuksiin niin hidastuivat hyvin huomattavasti, kun päästiin tuosta yli 100% tehonpeiton. Eli kun siirryttiin täysitehoisiin järjestelmiin, niin huomattavasti vähemmän saatiin enää niistä hyötyä, kun nostettiin tehonpeittoa. Et tällä perusteella, jos rahasta ei ole kiinni, niin kannattaa tietenkin laittaa sinne mahdollisimman suuritehoinen lämpöpumppu, mutta tuossa suurin piirtein 100% asti, niin siinä on aika hyvä kohta. Sitten mietittiin nettokassavirtaa, eli luonnollisesti isommat järjestelmät, tehokkaammat järjestelmät maksaa vähän enemmän investointina, niin koetettiin löytää se optimipiste, että missä vaiheessa se investointi ei enää kannata, kun nostetaan tehonpeittoa. Näin yleisesti todella lyhyellä 5 vuoden laina-ajalla niin nettokassavirta saavutettiin, tai suurin nettokassavirta saavutettiin näillä todella pienitehoisilla järjestelmillä luokkaa 50% tehonpeitto. Ja tietenkin halpa investointikustannus, mutta sitten vähän kalliimmat käyttökustannukset. Jos mennään sitten pidemmälle 20 vuoden laina-ajalle, niin sitten näissä pidemmän tehon tai isomman tehonpeitojärjestelmissä nämä pienemmät käyttökustannukset sitten maksoivat itsensä takaisin, vaikka investointikustannukset olikin vähän isommat. Tässä kohteessa nyt 80% tehonpeitolla saatiin isoin nettokassavirta, mutta siellä myös toisessa kohteessa oli noin 100% tehonpeitolla saavutettiin se suurin nettokassavirta 20 vuoden laina-ajalla. Ja johtopäätöksenä niin maalämpöjärjestelmän pörssi- ja sähköohjauksella voidaan saada 1/4 lämmityskustannuksista leikattua, ja sähkönkulutus siinä seurauksena myös nousee pikkasen. Ja yleisesti ottaen vähän kalliimpi, mutta suurempi tehoinen järjestelmä voi olla parempi siinä mielessä, että jos on pitkä aikaväli sille tarkastelulle ja pitkä laina-aika, niin silloin kannattaa miettiä sitä suurempi tehoista järjestelmää. 100% tehonpeittoa asti on aika turvallista nostaa sitä suorilta käsin. Aika rohkeasti voidaan nostaa sitä tehonpeittoa. Sen jälkeen alkaa tulee vähän häviäviä kustannuksia. On-off- ja inverteriohjattujen lämpöpumppujen välillä ei ollut tämän tutkimuksen kontekstissa merkittävä eroa, mutta edelleen jos mietitään sitä laitteiston elinkaarta, niin sillä saattaa olla sitten merkitystä. Jatkotutkimusta tässä nyt tarvittaisiin ainakin tuon lämmönkeruunesteen simuloinnin kanssa, että tosiaan tässä nyt oletettiin, että keruuneste pysyy vakiolämpötilassa, mutta esimerkiksi jos pidetään pitkiä käyntisyklejä lämpöpumpulla, niin se pikkasen siitä sitten keruunesteen lämpötilaakin laskee. Ja tällä nyt tietenkin on sitten seuraukset siinä, että hyötysuhde pikkasen lämpöpumpussa laskee myös. Eli tämä vaatisi pikkasen vielä hiomista siinä mielessä. Ja sitten myös lämmönjakoverkoston rakennuksen rungon simulointi olisi hyvä vielä simuloida tarkemmin, että voidaan sitten miettiä, että miten vaikka nuo keruunesteen kuin lämmönjakoverkoston nesteen tuo virtaama ja lämpöhäviöt sun muut vaikuttaa sitten tämän järjestelmän simulointiin. Mutta hyvä. Kiitoksia paljon. En ota kysymyksiä vastaan, koska tämä on video.